Se on herpestä pöytään ja hampollinen luikku täällä taas. Elossa ollaan. Pahimmasta plunssasta toivottu. No, ajattelin tehdä Hörpslörps-fanille. Sen nimimerkki on Hörpslörps. Niin hänelle ainakin maistuu nämä minun maisteluvideo, niin tehdäänpäs maisteluvideo. Tällainen gin gin. Roosanauhapulla. Ja sitten tällainen teaser. Tällaista limsaa minä en ole ainakaan koskaan maistanut. Aloitetaanpa tästä inkivääri tuotteesta. Tätä vissiin ainakin Varkauden sittarissa taitaa löytyä. Tämmönen inkivääri kahvi karkki. Aika reteen näköinen inkivääri siinä. Yeah, yeah, rock and roll. Ihan tyynesti vaan. Aukaistaan. Noin. Vähän tahmeita ja ei muuten edes auennu edes tuosta saumasta, mistä pitäisi auenna. Huijausta! Noin, tuosta lähtee. Tällaista ruskean valkoista kaveria. Erittäin mokkaisa tuoksu. Vähän semmonen tulee mieleen semmonen olut mallaskin. Semmoinen vähän jäykkä suun tuntuma. Aika jännä. Tuommoinen kuule kahvimaku siellä on selkeästi ja sitten rupeaa tuo inkivääri potkimaan mukavasti. Minä antaisin kyllä arvosanaksi 5/5. Loistava tuote. Mikäs Travel Friendly Greets? Linja-auton purjehdintaan, autoiluun ja lentokoneiluun sopivia karkkeja. Näitä tuli syötyä kyllä, kun oli flunssassa. Mukavasti täällä kurkussa ottaa tuo inkivääri, kun se on sopivan vahva. Oikeastaanpa tässä vaiheessa tämä limonaadi. Tää on jotain UK-tuotetta. Bartizer. Hiilihapotettu virvoitusjuoma. No, maistetaan ensin tätä roosanauhapullaa. Saan nähdä, kuinka kuuluu taustalla nuo BB-ääne, kun emäntä kattelee Big Brotheria. Minähän en välitä yhtään. Minun mielestä surkea ohjelma. Sopivan makea. Ja jos semmonen liian ylimakea. Se on tämmöistä kaneeliakin taitaisi olla tässä pullassa. Oikein hyvää. Mä sanoisin, että semmoinen 4.5/5. Luikku tykkää. Nam nam. Sitten. Tästä saisi näköjään 55 penniä, kun palauttaisi. Mielenkiintoista. Mä näyttäisin vähän jotain pinkiltä tämä limsa täällä tölkissä. Erittäin hiilihappoinen. Aika hassu. Se on vähän niin kuin spraitti. Mut se maku katoaa aika äkkiä. Tässä on tosi hiilihapullinen suun tuntuma. Ihan hyvä saunajuoma. Se on täällä semmoinen... Kyllä, kun se röytäytyy, se lyttää. Se on täällä semmoinen 3/5.
Saisi mun mielestä olla makua enemmän. Vähän semmoinen spraittimainen on. Tää näytti vaan vähän semmoinen niinku twister jäätelö. Ei muuta kuin moro ja pysykää terveenä näin korona-aikana. Kommentoikaa, jos olette maistaneet jotakin tuotetta. Ja pistäkää hei vaikka kommenttia tosiaan, että jos olette maistellut, niin mitä te antaisitte itse yleensä kyseiselle tuotteelle arvosanaksi. Se olisi ihan mielenkiintoista nähdä. Morjes!